No niin, eli Junes väittää, että hän ei sensuroi, mutta kattokaas tätä. Mun postaus, siis tänne live-chattiin. Tässä mä oon kirjautunut sisälle. Sitten toinen ikkuna, jossa mä en oo kirjautunut sisälle, eri selain, niin eipä näy postausta, kuukaas siellä. Päivitetään vielä toi ruutu tosta tuolta puolen ensiksi. Joo, nyt ei se näy sitten sielläkään. Joo, entäs täällä puolen? Pistetään tohon noin ja päivitetään ruutu. Ei näy. Joo, pistetään vielä täältä. Pistetään täältä vielä, että koeviesti. Noin. Kattokaa sinne, tulikos tänne? Ei tullut. Niin. Eli Junes Okka valehtelee tästäkin, kun se sanoo, että ei siellä sensuroida. No kyllä siellä nyt saatana sensuroidaan, mutta on pistetty sensuuriin. Niin. Eli Junes Okka tekee niin kuin videokaupalla munsta niin kuin paskaa, ja sitten se sensuroi, että mä en voi edes vastata siihen. Eikä se vaivaudu lukemaan mun tekemää. No tässä näkyy, päivitin ruudun, ei se siellä ole. Niin. Eli Junes on laittanut mun tänne blokkiin. Nämä mun viestit näkyy vain ja ainoastaan mulle. Ei mun on blokattu tuolta kommentoimasta kokonaan. Niin. Et tällainen faktantarkastaja pariskunta meillä on. Tekee munsta useampia täysin valheellisia videoita. Ei lue eikä katso mun vastineita niihin, joita mä oon jo tehnyt nyt sitten. Onko mä tehnyt niitä 4 kappaletta jo? Koska tämä edelleen valehtelee niistä samoista asioista, ei se lue niitä, se on myönsikin jo tuolla chatissa aikaisemmin, että ei se lue niitä, ja sitten se estää mua edes kommentoimasta tänne heille. Niin. Että tällainen sananvapauden sankari ja faktan tarkastaja meillä on. Ei tiedä yhtään mistä puhuu, ei lue vastineita ja estää henkilöä, kenestä esittää törkeitä väitteitä täällä, niin estää sitä henkilöä edes vastaamasta niihin. Tällainen on Junes Okka. Olavi Mäenpään kätyri. Ihan tyypillistä touhua. Että tällainen nukko. Junes Okka, Tiina Viik ja kumppanit. Ei mulla muuta.